seurattuamme pitkiä aikoja rosoista joen reunaa ja kavuttuamme liukkaita kallioisia rinteitä ylös alas, välillä astuen veteen, vedestä ylös, vedestä alas. Sitten äkkiä edessämme oli vesiputous. Alexander kohotti kätensä ja osoitti meille Okei, no niin paikkoja on kohta. No niin, musta tuntuu, että Kahin on nyt takana. Näin. Toivottavasti, jos mä muistan. 300 kilometriä, mutta tämä paikka, missä me majoittaudutaan, on siitä vähän eteenpäin vielä. Ja sitten kun me ei ajeta moottoritiet ihan koko matka, vaan sinne vähän huonompaakin maantietä, niin sinne menee jonkun verran aikaa. Meillä on siellä lounas, jotta me keritään lounasajassa perille, niin sen takia me lähdetään aikaisin. Se on se syy. Muutenhan ei me olla täällä, ja tietysti joskus lomalla täällä, eikä tarvitse stressataan täällä missään tapauksessa. Tämä on se syy, minkä takia lähdetään aikaisin. Täällä aamiainen alkoi, Kello 7 on auki aamu. Kyllä kerkii hyvin tulla aamiainen. Tää on muinen tuolla lähettyy. Joo. Sitten, niin tänään olisi mahdollisuus kyllä käydä myöskin Havannassa, jos on noin 10 lähtijää, niin me saataisiin meidän bussi käyttöön ja kuljettaja. Se pitäisi olla vähintään se noin 10 henkeä ja se maksaisi 15, kun sille ei edes takaisin. Ja eli sovittaisi lähtöaika esimerkiksi kello 3, kello 7.15 ja sitten takaisin pitäisi sillä järkevään aikaan. Ja Alexander oli kuulemma lähdössä mukaan kanssa sinne, jos joku pientä vinkkiä siellä Havannassa liikkumiseen, niin hän voi sitten auttaa myös. Alustavasti monet, ketkä olisi lähdössä, kuitenkin. Muuta kysyttävää. Niin, ja sitten tästä kuvan historiasta jotakin. Tässä on tietysti ekana olisi ilmeisesti hyvä selvittää, mitä te kaikki tiedetään, että kuka kirjoittaa historiaa ja kuka sitä tulkitsee ja niin edespäin, niin sehän on yleensä voittajat. Ja se, että miten me tulkitaan ja miten me kirjoitetaan, niin siinä on aina tietty tarkoitus, joku intressi. Ja Kuupahan on aika, voidaan sanoa, tällainen valtio, joka herättää ristiriitaisia tunteita Euroopassa, länsimaissa. Ja ennen kaikkea näiden vallankumouksen tapahtumista lähtien 59. Ja tuossa ruokailun aikanakin oli tähän puhetta siitä, että sanotaan sellainen ihminen, jolla on vakavasti suhtautunut, niin häneen ei välttämättä suhtautua vakavasti. Just sen takia, että on kiinnostunut asioista ja ottaa vähän niitä selvää.
saadaan nyt karikoiden, mutta muistakaa kanssa, että se mitä mä sanoin, ei kaikki välttämättä pidä paikkaa, ja laitan omia mielipiteitä tähän sekaan. Tämä vähän perustuu siihen, mitä mä oon nähnyt, mitä mä oon lukenut suomalaisissa lehdissä, muunmaalaisissa lehdissä, ja sitten mitä täällä itse näkee tapahtumista ja mitä täällä itse haluaa. Tämä kyllä vallankumouksen historia ei nyt pelkästään tietysti rajoitu tähän 59 vallankumous voitti, vaan tämähän on ollut tämä vallankumous siitä Espanjan siirtomaa-ajasta lähtien. Kuuba oli se valtio, joka viimeisenä itsenäistyi Espanjan siirtomaa-ajalla. Puerto Rico ja Kuuba 1890. Nämä kaksi valtiota. Sitten tiedetään Puerto Ricon historiat sen verran, että Puerto Rico on valtioliitossa Yhdysvaltojen kanssa. Ei voida sanoa, että Puerto Rico olisi ihan itsenäistä. Nythän siellä oli demokraattisen puolueen presidentinvaalit, kandidaattivaalit, ja nämä Puerto Ricolaiset sai äänestää niissä ennakkovaaleissa, mutta sitten kun valitaan presidentti Yhdysvalloille, niin siellä Puerto Ricon kansalaiset eivät ole valmiita. Demokraattisen puolueen ehdokkaat voivat äänestää. No, tämä ei nyt tähän. Mutta, ja Kuuban vaaleja enemmän muussa tilanteessa. Tosiaan 1800-luvulla alkoi tämä kuubalainen tällainen kansallisidentiteetti syntyä. Ja ensimmäinen aseellinen selkkaus voidaan sanoa, että alkoi 1868, kun alkoi tämä 10-vuotinen sota, joka päättyi 1878 siihen, että kuubalaiset joukot antautuivat ja ilmoittivat, että he laskevat aseensa. Tämä ensimmäinen aseellinen selkkaus. Mutta tälleen hitaasti, et se ei väsyt. Santa Claras valloitusta. Tänään me mennään Santa Claran kaupungissa tänne kansallisena monumentille, jossa selitetään vähän tarkemmin, mitä tapahtuu siellä kaupungissa. Tänne paikan päälle näihin kokouksiin, niin he sitten vie, kun heillä on näitä omia tapaamisia täällä näin ja siellä sitten esimerkiksi syödään tai juodaan jotakin, niin heille viedään kotiin sitten, jotta ne tavallaan osallistuisi myöskin näihin tapaamisiin sitä kautta. Ja sitten hehän on nämä sotainvalidit on eläkeläisiä, jotka saa valtion eläkettä. Y lleva a la clínica de oftalmología, se lleva a los dientes, se le consigue los tubos médicos. Ja sitten jos pitää käydä hammashoitolassa esimerkiksi, niin heille hoidetaan kuljetus, että he pääsee hammaslääkäriin tämmöisiä esimerkiksi tähän aikaisemmin esiin. Y se le da una atención especial a esos que están en casa. Että hän sanoo, että mitkä saavat tämmöistä hoitoa ja huolenpitoa. Ja tässä on nyt tämä meidän leirintäalueen hallintopäällikkö ja Aleksanteri sanoi, että hän tuli nyt tänne meidän perässä, halusi tietää, että miten me viihdyimme siellä leirintäalueella. Ja hän on keksitty vastausta. No hyvin, näin oikein. Aivan ihana se sen tiedon, luonto on kuin paratiisi. Tenemos una exposición de Che ahí adentro. Solo queríamos saber primero las características de la montaña en el macizo Guamuaya, que está el campismo enclavado, o sea, saber cómo se sintieron, qué problemas vieron, que nosotros podemos, para las costumbres, es un poco difícil, las costumbres del cambio. Sanoitte, että tämä paikkahan on Guamuayan vuoristossa, eli sama kuin Escambrain vuoristossa. Hän halusi yksinkertaisesti niin palautetta, että miten he voisivat seuraavalla kerralla tehdä asiat paremmin, mutta olkaa hyvä. Sana on vapaa. No, vettä voisi tulla sekä vessaan että suihkuun. Siinä on palautetta. Se sentieron en el sentido general bien, pero hubiera quizás necesitado